Hei, olen Tommi Törnroos ja kerron sinulle Jeesuksen opetuksen laupiasta samarialaisesta. Jeesuksen ajan juutalaiset tiesivät, että Raamatun tärkein käsky on rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi ja koko sielustasi, koko voimallasi ja koko ymmärrykselläsi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Kuitenkin eräs lainopettaja tahtoi testata Jeesusta ja kysyi häneltä, mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Kuka on se lähimmäinen, jota minun tulee rakastaa? Jeesus vastasi hänelle kertomalla tarinan. Eräs mies matkusti Jerusalemista Jerikoon, mutta matkalla hän joutui ryöstön uhriksi. Ryöstäjät jättivät miehen makaamaan kadulle tuskissaan. Pian miehen ohitse kävelivät eräs pappi ja muuan leeviläinen. Molemmat hänen omia heimoveljiään, mutta kumpikaan näistä ei pysähtynyt auttamaan häntä. Seuraava ohikulkija oli muuan vieras heimolainen, joita sanottiin samarialaisiksi. Huomatessaan miehen makaavan maassa, samarialainen ei voinut kulkea ohi, koska hän alkoi kokea myötätuntoa ryöstettyä miestä kohtaan. Hän pysähtyi miehen luokse, sitoi tämän haavat ja vei miehen läheiseen majataloon maksaen kaikki maksut, joita majatalon pitäjä pyysi. Tätä tarkoittaa oikea lähimmäisyys. Mutta mitä se voisi tarkoittaa sinulle ja minulle? Joskus törmäämme ihmisiin, jotka eivät ole mielestämme mukavia. Jotkut voivat käyttäytyä meitä kohtaan ikävästi, mutta joskus voi olla, että olemme niin erilaisia, että emme viihdy keskenämme. Samarialaiset ja juutalaiset eivät pitäneet toisistaan Jeesuksen aikana, mutta Jeesuksen tarinassa samarialainen oli sankari, koska hän auttoi ihmistä, josta ei tykännyt ja joka ei tykännyt hänestä. Hän laittoi omat vihan tunteensa syrjään ja teki sen, mikä on oikein. Samalla tavalla myös meidän tulee toimia. Kaikista ihmisistä ei tarvitse tykätä, mutta kaikkien kanssa pitää tulla toimeen ja kaikkia täytyy auttaa tarvittaessa. Meidän ei tarvitse hyväksyä vääryyttä itseämme tai toisia kohtaan, mutta meidän tulee kunnioittaa kaikkia ihmisiä.